Olemme saaneet erittäin mieluisen syyn kokoontua tänne Nastolan torille Rakokiveen. Aki Samuli Hakonen on tämän syyn meille järjestänyt. Olet luonnollisesti itse täysin yksin läheistesi tukemana tämän onnistumisen saavuttanut omilla taidoillasi, mutta me nastolalaiset haluttaisiin erittäin mielellään, ja olemme sen jo tehneetkin, myöskin ottaa ja osallistua tähän sinun onnistumiseesi ja iloita siitä yhdessä sinun kanssasi. Tällaisella positiivisella asialla ja menestymisellä on luonnollisesti myöskin imagollinen vaikutus meihin kaikkiin, ja useimmiten se nostaa myöskin paikkakunnan asukkaiden itsetuntoa. Ja näin uskon tässäkin tapauksessa Aki Samulin aiheuttaneen tämmöisen reaktion meille. Aki Samuli, olet jättänyt pysyvän jäljen myös paitsi nastolalaisten ja villähteeläisten sydämiin, niin koko suomalaiseen yhteiskuntaan. Olet voittanut Seinäjoen tangomarkkinoiden tangokuninkuuden, joka ei olekaan ihan mikä tahansa pikku Suomen mestaruus, vaan kuten me kaikki tiedämme, tango on meille, jos ei nyt ihan pyhä, niin kuitenkin erittäin merkittävä ja syvältä luotaava musiikkilaji. Tässä erittäin meille kaikille suomalaisille rakkaassa lajissa olet tulkinnallasi valloittanut suomalaisten sydämet. Ja paitsi laulutaidollasi, myöskin tällä omalla persoonallisuudellasi ja karismaattisella, kokonaisvaltaisella kyvyllä esiintyä ja ottaa yleisö, olet tämän voittosi hankkinut. Aki Samuli ja arvoisa yleisö, arvostamme Nastolassa suuresti myös tapaasi tuoda esiin kotipaikkakuntaasi. Nastolan kunnan ja sen asukkaiden puolesta kiitämme sinua siitä. Mainittakoon nyt sivumennen, että ilmeisesti edellisen kerran istuva kuningas on vierailut Nastolassa 1775. Hän oli Kustaa III. Nastolan kunnan puolesta meillä on, Aki Samuli, sinulle ilo ja kunnia kunnanhallituksen puheenjohtajan kanssa antaa Nastolan kunnan korkein huomionosoitus, ja se on Nastolan mitali. Ja Nastolan mitali on jaettu 19 kertaa. Tämä sinun on numero 20. Numero 1 on kunnan arkistossa. Ja sehän on vuonna 1996 otettu käyttöön, joten sitä ei ole jaettu ihan edes per joka vuosi. Edellinen on jaettu vuonna 1912. Ja Nastolan mitali on kaksipuoleinen. Toinen puoli kuvaa Nastolan upeaa luontoa ja toinen puoli virkeää elinkeinoelämää. Ole hyvä. Ja tuohon Nastolan mitaliin kuuluu vielä tämmöinen rintaneula, jonka kunnanhallituksen puheenjohtaja Reijo Savurinne kiinnittää, mikäli Aki Samuli sallii, hänen takin pieleensä.
Ja kukathan kuuluvat aina kuninkaalliseen loistoon. Ja jotta ei jäätäisi ihan vielä tähän, niin olemme ajatelleet kuormittaa Aki Samulin kotimatkaa parilla taululla. Toinen on tuommoisen A3 kokoon tehty pilapiirtäjä Kerberoksen taidon näyte, jonka olette Etelä-Suomen Sanomista varmasti ponganneetkin. Tästä Kerberoksesta mainittakoon muutama sana. Kun yhdistetään samaan persoonaan vankan kokemuksen omaava vakavasti otettava tietokirjailija ja maan parhaimmistoon kuuluva poliittinen pilapiirtäjä, syntyy näkijä, kokija ja tekijä, joka pystyy välittämään yrityksen ja yhteisön vaikeammatkin viestit tehokkaalla ja helposti ymmärrettävällä tavalla. Tällainen on Kalevi Laalo, 5 historiikki- ja juhlakirjan laatija ja nimimerkki Kerberos. Kiitos. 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 Ja toinenkin kuva meillä on tangomarkkinoilla, kuvasi lukuisiakin kuvia, satoja muistaakseni, kunnanvaltuutettu Terho Anttolainen, jonka yksi kuva on nyt suurennettu sitten muistoksi Aki Samulille. Ole hyvä. Kiitos. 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 Aika hieno. Kumpi on hienompi? Livenä tietysti. Ja sitten tietysti reissumies tarvitsee jonkun vehkeen, millä niitä eväitä Onko nyt kantaa. joulu, kun tulee? Nyt tulee joulunvärinen komia Nastola-reppu. Ja se sisältöäkin on, mutta emme vielä paljasta sitä. Saat paljastaa itse sitten myöhemmin läheisillesi. Selvä. Onneksi olkoon. Kiitos. Ja oikein paljon onnea Akille. Toivotamme kaikki ja hän saa repussa myös sellaista evästä, jolla hän uskoisi menestyvän Suomessa ja maailmalla useita vuosia. Kiitos. Ja vielä liikuntakeskus Pajulahti ja Nastolan kunta yhdessä antaa Aki Samulille lahjakortin, jota käyttäessä voit käyttää liikuntakeskuksen kaikkia palveluja. Ihan joko syömiseen tai laihduttamiseen. No miten haluat. Kiitos. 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 Minua on pyydetty vielä tässä yhteydessä mainitsemaan, ettei kenellekään tulisi paha mieli, niin miesten seniorisarjan pääpalkinto Nastolaan tangontaita- ja karaoke-kilpailun miesten sarjan hän voitti nastolalainen Heikki Kirjola. Tiedoksi. Vielä kerran Nastolan kunnan ja kaikkien asukkaiden puolesta parhaimmat onnittelut Aki Samuli. Herran jestas, kuinka paljon tuttuja naamoja täällä on. Hyvää päivää. Ihan tuli kouluajat mieleen. Hyvää päivää. Ihan älytöntä olla kyllä täällä Nastolan pellavapää päästä kerrankin torille.